se on siinä. Siis yleensä meillä on aika siistiä. Mä oon siivoushullu. Mä siivon joka ilta. Mutta kun lähdetään reissuun, tilanne on aika eri. Tää on niin haastava, mutta jotenkin tästä aina selvii. Nyt me ollaan pakattu laukut. Meillä on molemmilla 2 matkalaukkua ja käsimatkatavarat. Ja meillä on maailman pienin auto. Ja tonne pitäisi mahtua vielä mun valmentaja ja sen matkalaukut, joten saa nähdä, millai menee. Nyt me ollaan tosiaan täällä lentokentällä. Matka meni tosi hyvin. Me oltiin täällä tuntia aikaisemmin, mitä piti, kun tultiin tuolta Jyväskylästä. Ajettiin semmonen 3 tuntia. Se on itse asiassa mun mielestä raskain osuus sitä matkaa. Meillä oli myös nyt poikkeuksellisen paljon matkatavaroita, koska mulla oli esimerkiksi itellä tällä kertaa 2 matkalaukkuu, koska mä oon miettinyt, että miksi mä väsähdän aika usein näillä leireillä ja oon tullut tulokseen, että mä nukun tosi huonosti, mulla on semmonen pieni selkävaiva. Niin nyt mä hankein matkapatjan. Nyt jännittää sit nähdä, että oliks se ongelma siinä. 60-vuotias lahjaksi tonne pääsen. On muuten kyllä porukkaa. Tuolla on niinku oikein arvokisa tunnaan. Siis tää on ihan käsittämätön määrä. Kahviikin on juotu jo niin kauan, että se on ehtinyt jäähtyä, mut kylmä kahvi kaunistaa. Niin. Mulla on tämmönen tosi hyvä kikka 3 näihin lentomatkoille. Siis mä oon säästänyt oikeesti varmaan 1000 euroa sen takia, että mä roudaan näitä tyhjiä vesipulloja ja täytän ne täällä lentokentällä. Onneksi mä seuraavakin lentoon vähän myöhässä, koska tää on nyt jo 20 minuuttia myöhässä. Meillä olisi ollut 40 minuuttia aikaa Tukholmas vaihtaa Teneriffan lennolle, mutta kerrankin näin, että myöhässä niin on bueno. Niin ei saa vielä kuulemma nuolasta. Toivotaan. Laskeuduttiin tän Arlandaa ja onneksi ehdittiin ihan hyvin. Ei ollut yhtään mitään ongelmaa. Toi lento on edelleen myöhässä ja nyt tultiin hakemaan vähän jotain juomista. Mitä sitä valkkais? Mitä Ville meinaa ottaa? Kaljaa. Toi leikataan pois. Melkein unohdin mun eväshetken. Söin riisikakkua ja sit tämmöstä hyvää fitness-tukulta kuivalihaa. No, missä nyt? No, just se. Ihan sika hyvää. Nam. Nyt me ollaan Niin. No, hiljaa. Nyt me ollaan vihdoin tässä Teneriffan lennolla tai lentokoneessa. Vielä lähdetään lentämään. Tää on ehkä tää tuskasin osuus, koska tää on vähintään se 6 tuntia. Ja nyt ollaan matkustettu jo ties kuinka tuntia, mut ehkä tästä jotenkin selvii. Mulla on ristikoita, kirjoja ja podcasteja. Thank you.
No niin, nyt on saavuttu periltä Hämeen ihanaa luksushotelli Oro Negroon. Tää on tämmönen, sanotaan, että tää on tämmönen meidän leirihotelli. Tää ei oo mikään lomahotelli. Täällä just ja just pärjää. Mut nyt alkaa silmäaluset olla jo aika mustat ja matka on ollut pitkä ja päivä on ollut pitkä. Vähän tää loppu jäi nyt tyngäksi, koska mulla meinas loppuu akku kamerasta. Nyt täytyy syödä iltapalaa ja mennä nukkumaan, koska huomenna aamupäivällä heti treenit. Palataan!